voisiko sinua kiinnostaa työ matkailussa, ravintola-alalla, myynnissä tai asiakaspalvelualalla? Tässä Lapin TE-livessä aiheenamme on talventekijä rekrymessut, joissa oli mukana yli 30 eri yritystä ja työpaikkoja oli ja on yhä auki satoja. Tervetuloa mukaan! Näiden eri alojen työllistymismahdollisuuksista meillä on tänään kertomassa lisää projektipäällikkö Joni Minkkinen tuolta Rovaniemen Osaamolta. Terve. Tervetuloa mukaan. Kerro ihan ensiksi, miksi talventekijämessut päätettiin järjestää? No, tässä talventekijässä oikeastaan toimialana oli matkailu- ja palveluala ja niin kuin hyvin tiedetään, niin Rovaniemelle äärettömän tärkeä toimiala ja siellä on myös kova työvoimapula tällä hetkellä. Ja yhtä aikaa meillä on aika paljon kuitenkin potentiaalista työvoimaa niille aloille ja ihan työttömissä työnhakijoissakin on yllättävän paljon matkailu- ja palvelualan työntekijöitä ja oikeastaan tavoite meillä oli, että saadaan kohtaamaan nämä toisensa työnantajat ja työnhakijat ja tähän tuli aika paljon toivetta nyt myös työnantajilta, että viime vuonnahan ensimmäistä kertaa järjestettiin talventekijä ja kovasti toivottiin, että nyt olisi samanlainen tapahtuma tänä vuonna ja siinäpä ne syyt oikeastaan. Ja meinataanko tämä järjestää vielä uudestaan sitten ensi vuonna? No tietenkin nyt kun tämä on osoittautunut aika toimivaksi konseptiksi 2 vuonna peräkkäin, niin ei varmaan ole syytä sitä luopuakaan siitä, mutta vielä ei ole mitään päätöksiä kyllä ensi vuoden osalta. Muistathan muuten katsoja, että sinäkin voit osallistua tähän keskusteluun tuolta meidän chatin kautta. Meillä on linjoilla eri työnantajia, joihin voit tutustua tämän lähetyksen aikanakin paremmin, kun näytämme videoita heistä. Ja yritykset ovat vastaamassa heihin liittyviin kysymyksiin sitten kirjallisesti chatissa. Ja Jonille voi myös esittää kysymyksiä ja kommentteja näistä eri työmahdollisuuksista ja talventekijätapahtumasta, niin me palataan näihin kaikkiin kysymyksiin sitten lähetyksen loppupäässä. Lapin matkailuhan alkaa suurimmaksi osaksi lentokentältä. AirPron Alisa Isopoussu kertoi talventekijätapahtumassa, minkälaisia työmahdollisuuksia matkailijoiden ensietapille on tarjolla. Jos laskee, että meillä on 20 lentokonetta keskimäärin per päivä ja 200 matkustajaa per kone, niin siitä pääsee aika hyvin kärryille, eli tuhansia matkustajia joka päivä. Ja ei varmaan tule ennätystalvi, mutta paljon matkustajia on tulossa. Me etsitään Rovaniemen lentokentälle erilaisiin tehtäviin ihmisiä, lentokonekuormaajia, lähtöselvitysvirkailijoita, turvatarkastajia, lentokonesiivoojia ja ihan terminaalisiivoojia, eli hirveän erilaisiin tehtäviin. Meillä on hyvä nuorekas porukka ja tekemisen meininkiä. Parasta Lapin talvisesongissa on kansainvälinen tunnelma lentokentällä, se, että ihmiset tulee hymyssä suin nauttimaan Lapin ihmeestä ja me päästään olemaan osa siinä toteutuksessa. No Joni, meillä on kotikatsomossa nyt semmoisia ihmisiäkin varmaan, jotka ei päässyt paikan päälle sinne talventekijämessuille. Niin mitä heidän kannattaa tehdä, jos he bongaa tämän lähetyksen aikana vaikka jonkun heitä kiinnostavan työmahdollisuuden? No siinä ei varmasti ole kyllä menettänyt vielä kovinkaan paljon, että jos viime viikolla ei päässyt paikalle, että vaikka moni osallistuja kyllä työllistyi tapahtuman jälkeen, niin edelleen avoimia paikkoja on todella paljon olemassa näissä viime viikon tapahtumaan osallistuneissa yrityksissä, mutta myös muissa yrityksissä, että nyt on kyllä hyvä aika hakea matkailu- ja palvelualan tehtäviin. Eli sitten vaan työmarkkinatorille ja sieltä etsimään. Kyllä, se on varmasti ehkä se paras paikka etsiä, mutta tietenkin myös muita väyliä pitkin etsiä. Nyt on tarjolla töitä todella monenlaisille osaajille. Lentokentältä elämysten pariin meidät kiirettää Safartica ja Lapland Staff. Miltä kuulostaisi tehdä työkseen sitä, mitä ihmiset haluavat tehdä lomalla? Nyt tänä vuonna on ollut vähän normaalia aikaisemmin tämä rekrytointi. Ennen kautta meillä oli operointipäällikköjen paikkoja auki,
vastaanottovirkailijoihin, myyntiin, etittiin kokkeja, siivoojia, apulaisia, mutta enää on niitä opaspaikkoja jäljellä. No tällä hetkellä tietenkin mitä me halutaan, niin on semmoisia, millä on ennestään jo kokemusta alalta, mielellään Lapista vielä, mutta sanotaan, että minimivaatimus päästä alalle on englannin kielen taito ja sitten ajokortti olisi hyvä olla olemassa. Sitten kaikki mikä on plussaa, niin on ylimääräiset kielitaidot, peruserätaidot pitäisi olla. Kyllä alalle voi päästä kokematonkin. Niin sanottu hyvä tyyppi, että sitten koulutetaan kyllä itse. Voisin rehellisesti sanoa, että tämä on mukavin työpaikka, koska meillä on niin hyvä porukka. Ja sitten tietenkin, koska minä olen siellä esimiehenä ja minun filosofia on aina ollut se, että jos meillä on kiva olla töissä, niin se myöskin välittyy sitten asiakkaalle se hyvä asiakaspalvelukokemus. Meillä on hakusessa monenlaista paikkaa. Tulevalle talvisesongille on ihan koko sesongin paikkoja. Safarioppaana, kenneltyöntekijöitä, haskioppaita, varustetyöntekijöitä. Sitten meillä on lyhyempiä tarpeita esimerkiksi joulusesonkiin. Tarvitaan tonttuja ja aktiviteettioppaita. Meillä sitten on tuolla avustavana noilla meidän aktiviteettialueilla. Reippaita tekijöitä etsitään. Semmoisia, jotka ei pelkää puhua ihmisille ja ei tarvitse puhua natiivisesti englantia, mutta sille, että tulee toimeen englanniksi. Me ollaan iso talo. Voi luottaa, että kaikki menee varmasti kaikkien sääntöjen mukaan. Yksi isoimmista jutuista, mikä ei vielä alalla ole standardi, niin me tarjotaan tuntitakuu. Ei tarvi niitä nollatuntisoppareita, mitkä vielä saattaa piinata alalla, niin me ei niitä tehdä, ellei sitä työntekijä välttämättä itse halua. Meillä on monenlaista paikkaa myös jatkaa sitten mahdollisesti sesongin jälkeenkin. Parasta Lapin talvisesongissa on tämä työkokonaisuudessaan, se työporukka, millä täällä tehdään töitä. Meillä se on äärimmäisen tiivis. Ne asiakkaat on aina iloisia, niitä on paljon. Me tehdään työksemme sitä, mitä ihmiset haluaa tehdä lomalla. No, Joni, tuossa Safartikan Tommo sanoi, että rekrytointi sesonkityöhön on aloitettu vähän jo aikaisemmin kuin mitä normaalisti, niin miten tämä on teille siellä Osaamossa näkynyt? No nyt on kyllä tosi paljon tullut yrityksiltäkin yhteydenottoja, että miten voitaisiin olla mukana rekrytoinnissa ja on paljon esimerkiksi rekrypäiviä pidetään viikoittain ja monena viikkona useampiakin. En tiedä, onko aikaisempaan verrattuna kuinka paljon aikaisempia ajankohtia, että nyt ehkä viime vuoteen verrattuna se on nyt aikaistunut. Viime vuonna vielä korona niin paljon siinä sekoitti kuvioita, mutta ehkä nyt ollaan paljolti myös siinä normaali aikaikkunassa rekrytoinnin osalta. No, Lapissahan hotelleja riittää, mutta kenties yksi vähän erikoislaatuisempi työympäristö voisi aueta, jos työnantajanasi olisi Arctic Snow Hotel et Glass Igloos. Snowman meillä aukeaa silloin 6.12. eli itsenäisyyspäivänä ja lumihotellihan meillä aukeaa 15.12. Se lumentulo tosiaan kun tulee niin myöhään, niin meillähän vaan riittää, että kunhan tulee pakkasta, niin mehän aletaan tykittää sitä lunta saman tien sitten. Yleensä se on siellä lokakuun loppupuolella suurin piirtein, kun alkaa mennä sitten miinuksen puolelle. Työntekijäthän tulee tietenkin vähän aiemmin jo ja meillähän Arctic Snow Hotellilla aukeaa iklut jo tänä päivänä. Niin siellähän on jo meillä majoittuja nyt syksyn aikana, niin sinne pääsee jo vähän reenaileenkin jo sitten. Me haetaan nyt aika paljon keikkalaisia myöskin ja myöskin sitten ihan tähän kiireisimpään joulukuulle. Eli haetaan tarjoilijoita, kokkeja, oppaita ja sitten myöskin lipunmyyjiä haetaan. Meillä on erittäin hyvät perehdytykset sinne, että vaikka et osaisi ennestään esimerkiksi tarjoilijan töitä, niin mehän opetetaan niihin hommiin. Parasta talvisesongissa on tietenkin itse asiakkaat, että kun ne tulee tosiaan lomalle, ne on hyvällä fiiliksellä jo ennestään ja muutenkin kun rakastaa asiakaspalvelutyötä, niin se on aivan mahtavaa. Ja muutenkin kun tosiaan meillä on niin mahtava se tiimihenki ja kun se on niin tiivis se sesonki, niin se ollaan kuin yksi perhe siellä sitten. Tosiaan tuolla talventekijämessuilla oli rekrytoimassa myös tämmöisiä yrityksiä kuin Apukka Resort, Santa Claus Holiday Village, Santa's Hotel Santa Claus ja Scandic Hotels. Niin mistä työnhakija voi tietää, että mihin näistä saman alan eri vaihtoehdoista juuri hänen kannattaa hakea töihin? No kyllä tuossa ehkä se paras tapa on olla yhteydessä itse suoraan yritykseen ja siellä kyllä mielellään kerrotaan niistä tarjolla olevista työtehtävistä, että sitä kautta se ehkä parhaiten onnistuu. Ja tuo on hyvä kysymys sillä tavalla, että just minkälaista palautetta sai tuolta talven tekijätapahtumasta, niin
niin siellä osallistuneet työnhakijat, niin just oikeastaan sitä moni kiitteli, että oli mukava nähdä niin kasvokkain ne työnantajat ja ehkä se asetelma oli monessa tapauksessa niinkin päin, että siinä oli vähän niin kuin työnhakijan markkinat sitten, että pääsi testaamaan vähän sitä, että mikä paikka voisi olla itselle se sopivin sitten. Vaihtoehtoja tarjosi talventekijämessuilla myös Pancho Villa. Meillä talvisesonkin näkyy kiireenä. On tosi paljon turisteja Espanjasta, Italiasta, ihan kaikkialta maailmasta. Sesonkityöntekijöitä on jonkun verran töissä, että ne on vaan sen niin kuin talvisesongin ja sitten lähtevät muihin hommiin. Me etsitään meille oma-aloitteisia ja reippaita työntekijöitä, jotka pärjää myös sitten niin kuin perehdytyksen jälkeen yksin töissä. Me haetaan tällä hetkellä tarjoilijaa ja kokkia ja sitten on semmoinen tiskari, foodrunneri haussa. No meille Pancho Villaan kannattaa tulla töihin. Meillä on tosi hyvä työilmapiiri, ihan mahtavat työkaverit ja se on semmoista rentoa tekemistä, sit kun sen vaan oppii, niin kyllä on kaikki tykännyt olla meillä. Lumi on parasta Lapin talvisesongissa, se on kyllä se kylmyys ja sitten kun tulee turistit ja se katukuva on semmoinen niin erilainen entä kesällä. Se on kyllä parasta. Ravintola-alalta lähti aika paljon työntekijöitä pois ton koronan aikaan. Millä tavalla te Osaamolla palvelette näitä alan vaihtajia? No nyt tosiaan on kyllä hyvä hetki ravintola-alalle työllistyä, jos se yhtään kiinnostaa, koska sieltä niin kuin sanoitkin, niin lähti valtava määrä pois ihmisiä. Ehkä siihen alanvaihtoon liittyen, niin yksinkertaisin tapa voi melkeinpä olla se, että tulee Osaamoon joko ajanvarauksella, varaa ajan sinne tai ihan vain kävelee sisällä ja siinä sitten esimerkiksi uraohjaajan kanssa lähtee miettimään niitä ratkaisuja sitten, että jos tarvitaan koulutusta, että mistä se itselle sopiva koulutus löytyisi, minkälaista osaamista ehkä on jo olemassa. Ja kaikissa tehtävissähän ei tarvita koulutusta. No, mitä te Osaamolla muuten sitten teette? Täällä myös chatissa sitä kysyttiin. No joo, tosiaan ehkä tuo uraohjaus on se yksi semmoinen iso osa meillä, mitä tehdään. Siinä on tosiaan, jos Osaamo ei ole aikaisemmin tuttu, niin toimitaan tuossa Rinteenkulmassa samoissa tiloissa nuorten ohjaamon kanssa. Ja meillä on ohjaamon kanssa vähän sen tyyppinen työjako, että Osaamo sitten enemmän ehkä yli 30-vuotiaita asiakkaita palvelee, mutta toisaalta se ikäraja nyt ei ole mikään kovin tarkka meillä. Ja siinä on meillä koottu siihen saman katon alle TE-toimiston henkilökuntaa, työllisyyden kuntakokeilun henkilökuntaa ja sitten näiden isoimpien oppilaitosten, eli Redun ja Lapin AMK ja yliopiston opistohenkilökuntaa, jotka sitten osaa erityisesti auttaa näissä koulutuskysymyksissä. Ja sitten meillä on työllisyyskoordinaattoreita siinä, jotka ehkä vähän suoraviivaisemmin auttaa asiakasta löytämään työpaikan. Eli kyllä siinä ehkä se ydinasia, mitä tehdään, on se, että me pyritään auttamaan työnhakijoita löytämään sen itselle sopivan työnantajan ja toisinpäin. Meidän asiakkaita on myös työnantajat. Vielä ehdit muuten sinäkin katsoja esittää niitä omia kysymyksiä tuolla meidän chatissa tai että sinne kommenttia, niin keskustellaan Jonin kanssa niistä kohta. Ja toki siellä myös muutamat työnantajat voivat kirjallisesti vastailla juuri sinulle, jos sinun kysymyksesi sattuu osumaan heidän alaansa. Chattia ennen käydään vielä talventekijätapahtumassa, joka veti puoleensa paljon kiinnostuneita työnhakijoita. Yksi heistä oli Lola Cervantes. I am interested in design fields, artistic, cultural, tourism, or activities that are like customer oriented. I really like to talk to people. I think there are many jobs that I am interested because there is also this guide in the nature, also the elf job, activities with children. Those are fun activities for me. Because this is the first time I come to an event like this, a recruitment event. I have not much an idea of what I have to ask from my employer. I really appreciate that they made the time and the effort and put the place so that we can come and see what people can offer.
Well, I think it's very good for networking and like contacting people, especially sometimes it's not so easy to meet people in Lapland. And after the 2 years of COVID, it has been really difficult to meet people. Of course, everything now it's online. You can find jobs everywhere, but the fact that you can actually talk to people in person, it gives you an extra idea of like how the environment of work can be. It's nice to know that they also offer possibilities for foreigners with people that have different background than Finnish. So it is really nice and such a good opportunity to come here and to see all the possibilities together. It is really good for contacting. It's gonna be a good season, it's gonna be a good winter, it's going to be hopefully lots of tourists and lots of activities, and I hope I can get a job that is fun and that I can be myself and talk to people and share how amazing Lapland is. No niin, chatissa on jonkin verran liikennettä. Aloitetaan tämmöistä kysymyksestä ohjelmapalveluista. Ymmärtääkseni eräoppaat tekevät 200-300 työtuntia kuukaudessa. Maksetaanhan ylitöistä ylityökorvauksia, kysyy eräs katselija, mikä on siinä. Tämä voi olla, että menee enemmän niille nyt yrityksille tämä kysymys, niin olkaa siellä vastaamassa ehdottomasti, jos teitä koskee tämä. Joo, kyllä tämä varmaan enemmän ehkä sinne yrityksille menee tämä kysymys kyllä sitten jo. Kyllä. No sitten täällä on ennakkokysymys Pentiltä. Matkailu- ja ravintola-ala voi olla raakaa peliä, pitkiä työpäiviä kehnolla palkalla. Miten Osaamolla on huomioitu tämä, kun työnhakijoita motivoidaan hakeutumaan alalle? Joo, tuommoinen mielikuva varmasti osalla on ja ehkä siihen on sitten joissain tapauksissa löytyy pohjaakin, mutta varmasti kokonaisuutena se ei missään nimessä ole tuommoinen, ja ne yritykset, kenen kanssa me tehdään yhteistyötä, ja varsinkin pysyvämpää yhteistyötä, niin kyllä me tuota vastuullisuutta painotetaan siinä, että oikeastaan kaikissa vaiheissa. Sitten Maikku oli myös kysynyt ennakkoon, kuinka edullinen on työsuhdeasunto, onko yksityisyys otettu huomioon asunnossa, jos on moniasukashuoneisto, ja onko palkkaus yli 14 € tunti, kun kyseessä on väliaikainen sesonkityö, ja onko työ vuorotyötä, niin tämäkin vissiin menee nyt enemmän yrityksille, jotka on linjoilla, eli käykää vastaamassa ihmeessä Maikulle, koska tämä on heidän kysymyksensä. Ja mikä on Osaamo, siihen vastattiinkin tuossa jo aikaisemmin. Joo. Millaista työtä olisi lentokentällä tarjolla, kysyy Kimmo. Siitäkin nähtiin video hetki sitten. Onko sulla muistikuva, oletteko te tehnyt töitä noiden Arpron kanssa erityisesti? No ollaan tehty jonkun verran ja nyt tässä ennen tuota tapahtumaakin oltu yhteydessä, mutta eipä mulla taida oikein siihen niin olla tuon tarkemmin lisättävää, mitä tuossa videossa tuli. Aivan. Eli airpro.fi, niin sieltä meille tulee myös linkki lähetyksen jälkeen siihen chattiin, juuri sinne työnhakusivustolle, esimerkiksi Airprolle, niin sieltä voi Kimmo myös käydä sitten katsomassa suoraan, että mitä ne työpaikat siellä on. Täällä Kukka-Maria kysyy, että koskeeko koko Suomea tämä. En tiedä, mitä hän tarkoittaa, onko työvoimapula vai matkailuala vai talventekijä? Joo, talventekijä oli tällä kertaa toteutettiin tosiaan pelkästään täällä niin paikan päällä Rovaniemellä. Mietittiin jossain vaiheessa kyllä, että siinä olisi voinut olla semmoinen hybriditoteutuskin, mikä olisi sitten paremmin voinut palvella muuta Lappia tai koko Suomeakin sitten. En oikein tiedä, mikä siinä Osaamo myös on, niin sitten Rovaniemellä toimitaan, mutta tottahan me tehdään yhteistyötä sitten myös semmoisten yritysten kanssa, mitkä toimii ympäri Lappia, ja meille tulee sitten paljon myös asiakkaita myös muualta Suomesta, Lapista, mutta siinäkin se Rovaniemi on niin keskiössä. Kyllä. No
Täällä Veera sanoo, en mä tiedä, kun työt ei ole Lapissa vakituisia. Anteeksi, osaanko sanoa murteella oikein, mutta voisiko olla niin, että saisi vakityöpaikan? No joo, paljonhan se on sesonkialalla sitä, että ne työt ei ole vakituisia. Mutta kyllä nytkin oli tuossa talventekijässä oli paljon tarjolla myös vakityöpaikkoja. Et myös niiden löytäminen on mahdollista. Kyllä. Sitten täällä oli ilmeisesti ukrainaksi laitettu yksi kysymys, josta juuri saamani tiedon mukaan kysyttiin ukrainalaisille naisille työmahdollisuuksia. Tämä on, yritykset, niin käykää ihmeessä vastaamassa siihen. Osaatko sanoa Joni tästä, että miten on vaikka ukrainalaiset huomioitu teille? No, ukrainalaiset on kyllä, täytyy sanoa, että on kyllä äärettömän motivoituneita työn saannissa ja näkyy tosi paljon myös näissä tilaisuuksissa. Ihan tuohon kysymykseen, niin kyllähän moni työtehtävä vaatii, jos ei suomen kielen taitoa, niin jossain määrin englannin kielen taitoa sitten. Mutta varmasti löytyy myös niitä tehtäviä, missä ei vaadita kielitaitoa juurikaan. Ja eiköhän varmaan ne työtehtävät sovi yhdellä lailla naisille kuin miehille. And also this broadcast will be subtitled in a few days, so if you can't understand what we are talking about, then stay tuned and watch this as a recording later. Ja no sitten seuraavaksi olikin englanniksi kysymys. So much work to choose from in Lappi. I want to know more, but in English, can you help? Well, actually, I think that I can't help so much, but can TE-toimisto help? Yes, of course. In TE services, you can also find help in English. So be in touch with your local TE service place. Täällä on myös, tätä Lapland Safaris Rovaniemi, niin Sami on siellä vastaamassa kysymyksiin. Nehän täällä laittoi kommenttia. Ja sitten kysymys, onko meillä enää niin sanotusti pelivaraa paikallisessa työvoimassa vai onko yritysten suunnattava katseet entistä vahvemmin ulkomaille, kysyy Markku. No tuohon voisin kyllä vastata, että on. Siinä on paljonkin pelivaraa, että totta kai ulkomaat on yksi suunta, mistä ihan varmasti tarvitaan. Ja oikeastaan myös muualta Suomesta olisi hyvä saada houkuteltua tänne osaajia. Mutta meillä on aika paljon myös potentiaalisia työntekijöitä. Jos miettii vaikka erilaisia kohderyhmiä, niin meillä on paljon vaikkapa osatyökykyisiä, paljon on myös vieraskielisiä. Esimerkiksi opiskelijat on Rovaniemellä tosi merkittävä voimavara tuossa työntekijöissä, että ehkä ylipäänsä niin työnantajien suuntaan semmoinen toive tai ajatus, että jos ei ole nyt saatavilla aivan huippuosaajia joka tehtävään, niin nyt voi olla hyvä hetki kääntää kyllä katseet siihen ihan meillä olemassa olevaan työvoimaan, mitä täällä on. Kyllä. Siinä taisi olla tähän asti tulleet kysymykset. Ja vielä ehtii laittaa sinne kysymystä ja kommenttia, koska meillä on chat auki 10 minuuttia. Ja Jonin kanssa voidaan katsoa niitä sitten vielä lähetyksen jälkeen ja erityisesti kaikki te yritykset, jotka olette linjoilla, niin 10 minuuttia on hyvää peliaikaa tässä käydä vastailemassa sinne kiinnostuneille ihmisille. Mutta kiitos tähän astisista kysymyksistä ja kommenteista. No, miksi Joni nyt kannattaa käydä erilaisissa rekrytapahtumissa ja työllisyystapahtumissa, joita te Osaamollakin järjestätte aika paljon? No jos ajatellaan vaikka ihan noita Osaamolla järjestettäviä tapahtumia, niin kyllä siinä on tehty tavallaan niin kuin aika suoraviivaiseksi ja helpoksi se työnantajan tapaaminen, että yleensä ne on toteutettu sillä tavalla, että siinä jokainen osallistuja pääsee haastatteluun niissä ja ehkä yleisemminkin tämmöiset tapahtumat, isommatkin tapahtumat, vaikka mikä tämä talventekijä oli, niin siinä näkee kerralla aika ison kattauksen niistä avoimista työpaikoista, mitä on ja pääsee tosiaan vähän niin kuin myös itse siinä
makustelemaan sitä tehtävää ja työnantajaa, että miten ne sopii itselle. Aivan. Kiitos Joni haastattelusta. Kiitos. Jos sinä bongasit jonkun sinua kiinnostavan työmahdollisuuden tästä lähetyksestä, niin olemme laittaneet videoissa nähtyjen yritysten yhteystiedot chattiin. Ja ruudussa näet lisäksi luettelon kaikista talventekijässä mukana olleista yrityksistä. Ota heihin pikaisesti yhteyttä, sillä sesonki alkaa ihan kohta. Ja muista myös, että jos mielessäsi on työnhaku, opiskelu, osaamisen kehittäminen, alanvaihto, yrittäjyys tai rekrytointi, niin Osaamo Rovaniemi auttaa. Linkki Osaamon sivuille tulee myös chattiin. Kiitos kun olit seuraamassa tätä Lapin TE-liveä. Annahan meille palautetta chatista löytyvän linkin kautta, niin voidaan jatkossakin tehdä juuri sinua kiinnostavia lähetyksiä. Ja voit ottaa meidät seurantaan myös Instagramissa ja Facebookissa. Löydät meidät nimellä TE-live Lappi. Ja nyt ei muuta kuin talvea tekemään. Moikka!